Tässä on videostatuspäivitys. Meidän koiramme Rito tykkäsi ajatuksesta, että on kiva paskantaa auton penkille. Tai no, se on ripulia. Mä oon nyt matkalla tonne Joensuuhun ja en oo vielä Jyväskylässäkään, että saanut nähdä mitä tässä pitäisi tehdä. Moi! Ja näin ongelma on ratkaistu laittamalla esimerkiksi tuulilasin tommonen suoja ja kaikkia muovipusseja tänne ja jalkaa nämä läpyskät. Joo. Korpilahti. Ja Korpilahden apteekki. Joo, sillä että piti käydä tuolla apteekissa ja huomasin, että oli jättänyt lompakonkin kotiin ja bensahan ei riitä mummalaan asti ajamaan autolla, että ajataanpas tästä nyt sitten vaan takaisin kotiin, että ei olisi pitänyt edes lähteä varmaan.